Siellä se on. Pyörä. Kisarenkaillaan. Aamupuuro. Kylmä kahvi. Ja sitten se pöljä, joka ilmoittautui crossikisaan. Ja siirsi vielä lähtönsä kategoria 2. Vähän jännittää. Mutta onneksi huoltaja, joka just vaihtoi kun renkaan tuonne pyörään, tuli mukaan. Ja meidän samalla kyydillä tulee myös Paulus. Lähtö on 3 tunnin päästä. Niin kuin ajamaan. Sitä ennen pitäisi päästä Rajamäelle. Mutta kyllä se tästä. Puurolla pärjätään. Ai jaa. Se on salakuvaaja. Reilu meininki. No, mut sä oot leikkaava käsikirjoittaja, niin sit sä saat päättää käydäksä mitä. Niinpä. Vetää ainakaan käy. Laittaa tällaisen musta palkin tähän päälle. Minkä takia, kun on Se maailman kuumin? Maailman kuumin. No niinkö on. Mä hyväksyn täällä piilossa. Niin mitä pitää ottaa mukaan? Pakki ja pumppu. No niin, hyvä. Pakki ja pumppu. Ja eväät. Pakki, pumppu ja eväät. Joo. Kaikki on tässä on lähtö valmiina. Osalla on vähän huonot fiilikset ladasta. Vähän ehkä meinaa vaikuttaa. Siellä on Riina. Hauskaa! 80. Minä pitäisi laittaa nyt sitten sinne pyörään ja ihmiseen kiinni. Rataa ei ole kehuttu, mutta we will see. Ei se kireemmälläkään tuu. Mua vähän jännittää. Hyvin se menee. Entäs mäkin pannutan? Niin vietkö sä mut kotiin sitten? No vien tietenkin. Ja vaikka ensiapua ja mihin tarviikaan viiä. Mä oon sanonut, että mä tuun hakemaan sut vaikka kuusta, niin se pätee myös toiseen suuntaan, että mä myös vaikka vien sut sinne kuuhun. Eli ensiapuun. Mä laitoin sun karmiin tuohon kiinni, kun en ole varma, että haluatko sä sen pitää Haluan. siinä. Minä haluan kilometrikisaan tästä kilometrit, jos Niin. ei muuta. Ja sitä näkee ajaa tai silleen. Niin ja sitten sinä voi niinku katsoa siinä matkalla, että vittu vielä on jäljellä puoli tuntia. Niin, no just se. Ja sitten mä katsoin vähän kauhulla, mä kävin katsomaan noita esteitä, mitä pitää ylittää. Niin ne on aika korkeat. Niinku, että jalkautua ja sitten mennä pyörällä niiden yli. Niin. Sekin on vähänkin 2 metriselle äijälle niin eri asia. Niin kuin tämmöiselle 163-senttiselle töpölle. Niin. No. Kyllä se siitä kohta tulee muuten noin tuohon mutkaan. Niin mä ajattelin, että mä vähän vähän kuvata niitä. Ihan siis tosi hyvälle paikalle tää auto kyllä parkkii. Niinku ihan hullu hyvä. Niin, lähtö on kokemukset. Niin, siis lähtö on tuossa puskan takana. Se on ihan tossa niinku vieressä. Ja sitten tässä on toi hyvä mutka tossa ja sitten kaikki on tässä tälleen aika. Niin, se on varmaan, kuka kattelee sitä. Kenen mielestä se on hyvä. Niin. Pitäis varmaan ajaa ja lämmitellä vähän. Ja laitetaan toi numero sun seisoo. Okei. Okei. Ei se matka joudu, kun takarinnassa polkee ilmassa. Hyvin polkee.
päivänä itseni kanssa keskustellut, että mikä se olisi ajatus, että olisi jotenkin hyvä idea. Mutta mikäs tässä? Niin. Ajamisen ilosta. Niinpä. Ja hieno paita. Oh. Täällä tää... Miten ne sanoo? Setämies-sarja. Eiku isä-sarja. Ykkösarja sitä. Sieltä tulee Juho. Hyvä! Tästä Juholta mallia. Minun suunnitelma on, että mä jalkaudun, tuossa on toi rinne, niin about tossa missä vihreä pyöräilijä. Sitten siitä alkaa hirveä töpötys. Edelleen töpötän pikkuköppösillä. Tuossa vasta alan suunnittelemaan tästä pyörän selkää ja vihreä merkki siitä lähden pyörän selkää. Niin tässä on minun suunnitelma tuohon kohtaan. Kyllä. Se on oikeesti tosi hyvä suunnitelma. Tässä kun on kahtellut tätä menoa, toi on siis todella pehmeä toi mutkaa. Just näin, siinä on käy helppo. Tai kun riimaistuu vaan se. Mä kävin ekan kierroksen jälkeen laittamassa noita, tai laitoin uudestaan nuo kepit, kun ne ajoi tosta sisäkurvista noin. Tää varmaan käy taas fiksua, vaikka ei se minun homma ole kyllä yhtään tällä. No rupesit sitten järjestämään. Niin. No mä oon saanut sulta vaikutteita. No niin, treenit ohi. Tai lämmittelyajat. Oli kiva rata. Ja sitten kun oli vähän ennakkotietoa, että mistä kannattaa mennä. Siis no, totta kai mulla on nää lukot ihan täynnä paskaa, mutta niin. Eipä se mitään. Niin, Se oli kiva rata ajaa. Hyvä. Enkä joutunut koko ajan taluttaa. Hyvä. Miltä näytti mun suunnitelma tässä? Oliko hyvä? Joo, ihan hyvä. Vähän liian aikaista. Voit myöhemmin jalkautua vasta. Tai en mä tiedä, miltä se niinku näytti tossa, mutta sä nousit tossa niinku suunniteltua aikaisemmin, tai mitä sä aikaisemmin puhuit. Niin, no kun se johtuu siitä, että mä en osaa hypätä pyörän selästä pois silloin, kun mä suunnittelen. niin. Totta. Ei se ole muuta ongelmaa. Joo, se oli ihan hyvän näköinen. Noniin. Et silleen vaan. Joo. Ainakin se on parempi kuin että yrittää ajaa sitä. Se on tosi hankala nyt selkeästi. Kyllä sieltä ulkoreunalta tulee aika nopea näköinen linja. No itse asiassa tää kaveri varmaan äsken. Ei se kyllä tää oli. En mä tiedä, joku ajo äsken ihan saakelimasta kyytiä. Joo. Sisälinja. Linja on nopea, jos on vauhtia, et pääsee sinne ulos. Niin, niinpä. Joo, ja meikäläisillä ei sellaisia vauhteja koskaan. Ja siis isoin ongelmahan tossa se, että tohon ei saanut ikinä ajaa yksin. Niin. Siinä aina joku, ja sit joudut lennosta muuttaa sitä sun suunnitelmaa. Ja sit yhtäkkiä tavallaan tulee toimintamallikriisi ja loppuu vauhti. Ja sitten yhtäkkiä sä oot väärällä puolella pyörää, kun et osaa nousta kyytiin kuin toiselta puolelta. Ja niinpä. Se olisi jongleeraamista. Jep. No, hyvin se menee. Mutta onneksi on kaikilla samanlaista. Niin. Niinpä. Ja kuuluu lajiin. Joo. Jännittääkin. No joo. Mut siellä on ihan... Sekin kuuluu lajiin. Joo. Siellä on yksi tosi pelottava alamäki. Ai jaa. Joo. Hyvä. Hyvä siitä tulee. Hyvä rakas! Hyvä rakas!
Ja tämä kierroshan täällä on noin 3,5 kilometrin mittainen, liki enimmän mittainen. Värejä. Kyllä on siellä Pinarossi hienolla teräkisellä pystysuoralla. 4. Varakas! Hyvin menee. Ja tämän kilpailun pituushan on noin 50 minuuttia. Lähdettiin sellaisella matalalla 8 minuutin kierroksella liikkeelle. Voisi kuvitella, että tässä tultaisiin ajamaan 6 kierrosta. Ja tässä siirrottelinen kierrosteella ja siitä sitten kohti uutuin linkkuja. Samalla täällä miesten luokan kuljettajia alkaa jo olemaan ajovaatteissa. Heillä seuraavana vuorossa sitten päivän viimeinen lähtö. Ja siellä ennakkosuorikkina Rajamäen kehityksestä maailmalle tuomittanut Niko Ylinen. Hyvä! Kunnon tykitystä. Hyvä. Hyvin menee. Kunnon tykitystä. Rakas. Hyvä taktiikka. Hienosti töpöttää. Rakas. Ja hyvä. Kunnon tetsailua täällä. Hyvä Hanne, painoo! Oho, kuulikohan se? Tuli vähän liian kovaa. Ja tässä on sitten todissaan noin alle 10 minuuttia ei siihen, vitsi. kun kilpailun kärki on maalissa. Sen jälkeen voi miesten eliteen kategoria 2 Karkaas! päästä lämmittelemään ja harjoittelemaan tuolla radalla. Menee kiritaistelu. Viimeinen kierros lähtee sitten kohta. Valion jälkeen. Joo. Tää ei oo vielä vika. Tää ei oo vielä vika. Hyvin happea vaan, tulee kirikamppailu.
Hyvä! Hyvä rakas! Viimeinen rutistus! Annika Eskelinen kaartaa Ai kaaduit. kohti Rajamäen suunnan lenkkiä. Hyvä! Mennään sen jälkeen harjoittelemaan tuosta maalisuorasta eteenpäin. Jahka ensimmäinen on maalissa. Vielä päästään tästä viimeiselle kierrokselle. Ja sieltä tulee voittaja Mette Borremans Korson Kaiku. Kun samalla Olivia Kaasoja lähtee vielä viimeiselle kierrokselle. Nyt on Rajalle mahdollisuus lähteä harjoittelemaan, mutta huomioikaa, että ajatte sellaista vauhtia, että ette saavuta viimeisellä kierroksella olevia naisten kilpailijoita. Hyvä! Kunnon meininkiä. Vii! Hyvä. Ihan vittu hyvää. Molemmilla. Oi perkele. Ensin kaatua ruohotuppa. Rakas. Ihan vittu hyvää. Hyvä rakas! Maali! Oi oi! Hyvä rakas! Ihan vittu hyvin vedetty. Nyt sieltä tulee noita... Tää oli ihan se siistiä. Hienosti vedit. Miksi tuo on saatanan kovalla tuo musiikki tässä nyt? Pitää varmaan palautella noita asioita, niin... Joo, harmi kun mulla ei niitä sivuleikkureita. Ehkä tossa on leikkuri. Seuraavaksi sarjaan naiset kategoria 2. Siellä kolmantena pyöräilijästä Riikka Rusanen. Toinen Niina Rossi, koko Suomen polkaisu 2000. Ja voittaja tänään IPD Cycling Hanna Joronen. Hyvä, kun rupesin kuvaamaan tätä kahvifiilistelyä. Kun olikin toi palkinto EK-semassa. Naiset kategoria 2 oli tänään meidän suositussarjamme, mukana 14 ajajaa. Voittoaika 54 minuuttia ja kierroksiahan ajettiin 6. Tekeekö Säkkisentään laskettuna 9 minuuttia per kierros? Kovastaa leipää. Mites Riina meni? Tosi hyvin! Vitsi, tää oli kivaa! Hyvä. Mä kuvaan sultakin pienet kommentit, kun mä kuvasin tuossa vähän sua joo. Saadaan tähän Joo, rullien ujellusta. Joo. Niin onnittelut. Tuliko sieltä toiseksi, niin? Toiseksi, kakkosen kakkonen. Aika kova. Rullas hyvin, tuntui hyvältä ajaa. Hyvä. Joo. Sitten on ihana, kun oli kaikki tsemppareita hirveästi. Niin. Sitten me varmasti pystyisimme ajaa taas kerran niin kuin kovempaa, jos meidän huutaisi sitä niin paljon tuolla. Niin. Ei maha minkään. Niin. Cross is boss ja sillään. Yes. Nyt munkkia. Se on hyvä. Oli aika kivaa. Niin. Ei oo susta niin ylpeä. Se olisi niin hyvin. Niin ensi viikonloppuna saat olla uudestaan ylpeä. Ai niin, se on jo ensi viikonloppuna. Niin Iron Maiden. Eiku Team Bruce Dickinson. Niin. Jep. Eipä tiedä Bruce, että sillä on oma pyöräliä. Niin, crossitiimi.
Mutta oli ihan sairaan kiva ja hyvä, että oli Kati ja Hanna. Ja sitten meidän jengin Päivi pääsi podiumille harrastesarjassa. Niin. Niin. Päivi ei kuulu vielä Bruce Dickinsonin yökerhoon, mutta ehkä joku päivä. Niin. Ja sitten teillä oli aika hyvä, niin että oikeastaan koko kisan siinä 3 nipussa. Niin. Ja sitten toka vikalla kierroksella siltä, oliko se Hanna? Hanna, niin Hannalta meni rengas siinä. Ja sitten me jätin Katin kanssa. Niin. Ja sitten oli vielä maalisuoralla rynnistys, en ihan päässyt ohi. Niin, melkein rintarinnan tuli. Tuo hiekka-asia. Niin se mun alkuperäinen suunnitelma, että jalkaudun siinä, niin se ei ollut huono. Mutta se parempi olisi ollut se ajaminen, minkä mä tein vikalla kierroksella. Niin. Ja sitten ensi viikkoni on pelkkiä jalkautumisharjoituksia. Mä hävisin aina, kun piti jalkautua, niin mä en saanut näitä kenkiä sinne kiinni, koska ne on täynnä hiekkaa. Niin mulla on lukot mennyt kiinni, niin mulla on vähän harjoittelua niissä. Kyllä mä hetkittäin olin myös sitä mieltä, että kenkien vika. Mutta ehkä se oli ajajan vika. Mutta oli ihan sairaan kiva. Onneksi on ensi viikolla lisää. Niinpä. Todellakin. Tehistä oli paras huoltaja ja kannustaja. Joo, mä välillä vähän mietin, että onko pikkasen liikaa kannustusta tossa, sitten mä olin välillä hiljaakin silleen, kun kuvasi. Ei saa olla hiljaa. Niin. Kun se voi olla joskus sitten, en tiedä. Se oli tosi tärkeää. Hyvä. Nähdään aina välillä siellä sivut. Kyllä mä mielestäni aika hyvin tuossa poukkoilin pitkin rataa. Kyllä sä oot ihan, oli ihan sullekin kuntoilu. Niin, kyllä. Saa juoksennella tossa. Mutta, joo. Hyvät kisat. Niin. Mutta mennäänkö me kattoo, miten Paulus pärjää? Joo. Tässä on vielä parisenkymmentä minsaa starttiin. Katsotaan mitä siitä tulee. Joo.